Mitä sitten kannattaa syödä, jos haluaa pysyä terveenä ja toisaalta treenata kovaa? No sitä samaa, mitä maailman pitkäikäisimmät ja terveimmät kansat syö. Eli mahdollisimman paljon kaikkea vihreitä kasviksia, täysjyväviljaa, palkokasveja, siemeniä, pähkinöitä, juureksia, hedelmiä, marjoja, lehtivihreitä. Kaikkea sitä, mitä löytyy kauppojen heavy-osastolta. Ja toisaalta sitten kun sitä on paljon siinä lautasella, niin siinä ei juurikaan jää tilaa eläinperäisille tuotteille. Etenkin tyydyttynyt rasva, jota lähes kaikki eläinperäiset tuotteet sisältää, on tosi haitallista meidän terveyden kannalta. Ja toisaalta tällaisessa ruokavaliossa ei myöskään ole juurikaan tilaa prosessoiduille. Prosessoitu ehkä vähän kehno termi, mutta tällaisille ruuille, joista on poistettu kaikki hyvä, niin kuin kuitu ja muut ravinteet. Ja toisaalta lisätty sitten rasvaa, sokeria, suolaa. Eli tämmöinen varsinkin ultraprosessoitu ruoka jää pois sit ruokavaliosta. Paljon kasviksia, ei eläinperäistä, ei ultraprosessoitua. Tässä näette yhtenä esimerkkinä mun tämän päivän lounaan. Siinä on täysjyväviljaa, eli kauraa, päällä vähän ravintohiivahiutaleita ja joukkoon on jo mennyt hieman höyrytettyä kukkakaalia. Sitten siellä takana näkyy punaisia kidneypapuja, kikherneitä, pähkinöitä, pellavan siemenrouhetta ja tuossa vihreällä lautasella rukolaa, kiiviä, kukkakaalia, paprikaa, kurkkua, raparperia ja sitten siellä on vielä jälkiruoaksi 1 omppu ja ruokajuomana vettä. Käytiin äsken juoksemassa vegaanijuoksijoiden porukalla eläintarhan kentällä 5 kertaa 3 minuuttia täysillä. Tuntui pahalta, mutta tuli hyvät endorfiinipöllyt ja mikä parasta, niin oli tosi kiva nähdä hyviä ystäviä. Jumpin jälkeen on kiva tulla safkaamaan tänne keskuspuistoon. Kaura ja mustikat ja pavut maistuu suorastaan taivaallisilta. Ja täältä löytyykin vielä toiset jälkiruokamustikat kaupan päälle.